Vihreät tekee töitä tasa-arvoisemman, oikeudenmukaisemman ja turvallisemman tulevaisuuden puolesta ja sellaisen maailman puolesta, joka on kestävämpi paitsi luonnon näkökulmasta, ympäristön näkökulmasta, niin myös ihmisten näkökulmasta. Ja me halutaan vahvistaa samalla ihmisten hyvinvointia. Me halutaan antaa ääni sellaisille, joilla ääntä ei tällä hetkellä ole. Sitten toisaalta me tehdään töitä sen eteen, että politiikka aina perustuisi tutkittuun tietoon. Että se ei olisi vain sun ja mun mielipiteitä siellä täällä, vaan se olisi aidosti tutkijoiden tietoon pohjaava. Lisäksi jotenkin mielenterveyskriisi on sellainen, joka huolestuttaa tällä hetkellä todella paljon. Nuorten jaksaminen pitää turvata. Halutaan mahdollistaa yrittäjyys entistä useammalle. Halutaan turvata inhimillinen toimeentulo jokaiselle perustulolla. Halutaan luoda semmoinen talousjärjestelmä, joka mahtuu tämän planeetan asettamien rajojen sisällä. Mä ajattelen, että meidän vihreiden suurin saavutus on ehdottomasti ollut se, että me ollaan tehty Suomeen sellainen ilmastolaki, joka käytännössä sitoo paitsi nykyisen hallituksen, myös tulevien hallitusten käsiä siihen, että niidenkin täytyy tehdä ilmastotoimia. Eli ilmastopolitiikkaa pitää jatkaa, jotta Suomesta tulee hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä. Ja tämän hiilineutraalin hyvinvointivaltion rakentaminen on valtavan iso projekti, johon me ollaan sitouduttu pitkällä aikavälillä ja me ollaan tällä hallituskaudella tehty paljon toimia tämän eteen. Vihreissä nuoret on aidosti mukana kaikissa päättävissä pöydissä ja me ollaan kiinteä osa puolueen päätöksentekoa. Mua alkoi lukioikäisenä kiinnostaa yhteiskunnalliset asiat ja mä heräsin tosi isoihin yhteiskunnallisiin ongelmiin, ilmastokriisiin ja luontokatoon. Ja lähdin sitten etsiin itselleni sopivaa puolue. Keskustan viesti vetosi muuhun ensisijaisesti. Sipilän hallituksen aikana sitten petyin keskustan koulutus- ja ympäristöpolitiikkaan. Ja erosin keskustasta ja aloin lueskelemaan vihreiden juttuja ja löysin sieltä tosi hyvää tarttumapintaa. Ja yhtenä kauniina satunnaisena päivänä päätin, että tänään on se päivä, kun liityn vihreisiin nuoriin ja vihreisen puolueeseen. Ja sille tielle on sitten jää. Vihreät valikoitu sen takia omaksi puolueeksi, että mulle köyhyyden torjunta ja toisaalta sitten ilmastonmuutoksen torjunta ja ilmastokriisin torjunta ja sitten tietysti luontokadon torjunta yhtä aikaa, että nämä pitää kaikki nivoa yhteen. Että pidetään huolta ympäristöstä ja pidetään huolta ihmisistä. Ja vihreät oli se kaikista selkein ratkaisu. Puolue, joka aidosti tarjosi vaihtoehtoja ajatuksia kaikkeen tähän. Mä ajattelen, että vihreiden supervoima on sellainen iso kuva ja visio siitä, että miltä maailman pitää näyttää tulevaisuudessa. Mä koen itse asiassa myös tärkeäksi sen, että pystytään myös muokkaamaan sitä kuvaa ja sitä visiota sen uuden tiedon perusteella, että aina kun saadaan uutta informaatiota, niin me pystytään arvioimaan uudelleen vanhoja kantoja. Eli esimerkiksi ei ole jumissa sen kanssa, että vaikka aikoinaan ollaan vastattu ydinvoimaa, niin tällä hetkellä vihreät kannattaa ydinvoimaa. Ja tämä on mielestäni tosi hieno kehitys ja semmoista, mihin monet muut puolet ei pysty. Ja tämä koen erittäin tärkeäksi politiikassa, että pystytään myös vaihtamaan niitä mielipiteitä silloin, kun se on perusteltua.